Heippa taas, rakkaat Facebook-kaverit ynnä muut kaikki YouTube-kaverit ja jouluodottajat. Täällä on oikein yksi, joka on lusinut ja toinen olisi halunnut lusia neitä. Mutta ei onnistuneen hakenut mua kouluista mihinkään lusia neidoksi. Se olisi ollut lusia mummu, eläkeläinen. Mun tuli mieleen, että kun mulla on tämmönen ihana tonttu tässä, niin täällä on oikein kudottu kaulahuivit ja pipot ja kaikki. Ja se on niin söpö, niin kuin joku mummut on joskus liinaharja vanhainkodissa näitä tehnyt. Ja meidän äiti oli ostanut sieltä sitten niiden myöjäisistä. Ja tää on jäänyt mun sitten. Ja mä ajattelin, että sit kun mä malta näistä luopuu, niin mä annan sitten joskus jollekin pikkusen vaikka lahjaksi. Mutta mä pidän tätä nyt tässä vähän vattapeittoon, tai vaikka ei tämä millään peit mun vattaan. Mutta mä annan puheenvuoro Miikalle. Mä en yhtään keskittynyt. Toivottiko toi Taina teidän tervetulleeksi tähän 14. päivän luukkuun. Mutta mennään taas siihen. Pääasiaan, eli joulukalenteriin. Meidän pikkujoulukalenteri on täällä odottamassa ja avataan siitä 14. luukku. Sitten avataan tämä luukku ja mä annan vähän tätä videokameraa tuolle Tainalle, niin se saa vähän kuvata. Anna tätä keppiä vähän Tainalle. Ja täältä paljastuu sitten joulukalenteri, eli tämä meidän pikkujoulukalenteri. Ja sieltä sitten 14. luukku sattui jo silmää tuossa, kun mä otin tämän kalenterin taas tuolta naftaliinista esiin. Ja tuolta avataan tämän päivän luukku ja arvataan sen verran, että näyttäisi ihan jotain. Ei meteoriitti, vaan se. UFO. Ei. Mumipeikko ja pyrstötähti. Tää ihan pyrstötähdeltä. Katsotaan, onko se pyrstötähti. Onko se pyrstöyskä. Ei, kato, kyllä mä olin oikeassa. Saatko se sinne pyrstötähti. Mä oon kattonut, muumia pyrstötähti-elokuvan. Niin heti tunnisti, vaikka ei heti näkynyt ääriviivoja. Hän kattelee vielä semmosia. Jaa, et kattele vielä vai? Niin. No. Istuu jalat suoraan olohuoneessa ja katsoo muumin peikkoa, ettei silmä värä. Vaikka mulla nyt dementia onkin aika pahana, niin kyllä mä en tässä sen muista, kun mä oon nuorena Suvin kanssa kattonut, siskoni kanssa kattonut. Hänellä on ollut sisko. Onko mulla ollut sisko? Ja on vieläkin. Hyvä. Mutta meilläkin poika kattoi, Sakari kattoi aina muumeja. Näin tuli ja kyllä se maku vielä ihan samanlainen on kuin silloin aikaisemmin, kun oli mun vuoroni maistaa. Aina on varmaan nyt 10 syönyt välissä. No ei ole. Mä söin rosollia tänään kiltisti ja perunaa ja paistikastiket, mitä jäi viikonlopusta. Mutta mennään päiväohjelmaan. Se onkin nyt vähän tämmöinen lyhyempi versio. Tai en sanoisi versio, vaan versio ihan normi pitkä, mutta vähän lyhyempi pläjäys. Ja tästä taitaa tulla tämä joulukalenterin lyhin jakso, mutta ei anneta se häiritä. Pääasia, että luukut aukeen. Eli mitäs seuraavaksi paljastuu? Pian nähdään. Tänään 14. päivänä laulamme vähän pirteämpää joulumusiikkia, kun eilen oli herkempää lusiemusiikkia. Niin tänään tulee vähän iloisempaa. Eli tämmönen pieni joulusikermä.
viikon kuukot, mikä nyt on riemu raikkahin aika. Hetken kestä elämää, asetin synkkää ja ikävää. Heikon kuukot, mikä nyt on riemu raikkahin aika. Koska meillä on joulu, jonka armas lapsien, eikä naapita koulu, syyt on olla iloinen. Koska meillä on joulu, jonka armas lapsien, eikä naapita koulu, syyt on olla iloinen. Porsaita äidin olemme kaikki, olemme kaikki. Olemme kaikki, porsaita äidin, olemme kaikki, olemme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä ja minä. Porsaita äidin, olemme kaikki, olemme kaikki, olemme kaikki. Porsaita äidin, olemme kaikki, olemme kaikki, kaikki. Sinä ja minä, sinä. Semmoset potpurit. Okei. Tällaista potpuria saatiin tällä kertaa Tainan kanssa aikaiseksi. Toivottavasti kelpas, vai mitä? Eiköhän mene. Kyllä se ainakin meille kelpasi tuo äskeinen potpuri. Että... Joo, kyllä. Pakkanen vienyt vähän mun kiääntäni lisää. Haluatko Taina jotain vielä lopuksi sanoa, toi joku runo tai pitää, sana on vapaa. Joo. Mitäs tähän hätään on keksii? Kun mä kerron jo se tarina tästä tontustakin. No heitä muutama joulu. Ei niin jouluaiheena tarvi olla, mutta... Mitä nyt päähän tulee? Mä olin niitä funtsinut ja nyt ne on jo hukas. Jaha. Sulla oli jotain mietelauksia, jotain heittoja sulla oli. Joo. Mutta jos näin katselee lapsetkin. Mutta ei ne semmosia tiedä. No kerro silti. Anna mennä. No, meillä yksi nuoruuden tuttu aina hoki semmoista hokemaa, että meitä naurattiin, että kun friidut sanoo heido, kaiva äkkiä esiin okeido. No niin, ja sanotaan 2000-luvun jälkeen syntyneet, niin ei edes ymmärtänyt tuota heittoa. meikäläiset vanhemmat niin ymmärtää. Suki suki ja tunto. Suki suki. Mutta lepinät sikseen ja kiitos kun katsoitte taas tämän luukku 14 ja oikein hyvää, mitä sitten mennäänkin, iltaa tai yötä tai keskipäivää, niin tätä päivää, oikein hyvää tätä päivää. Joulu tulee varmasti hosumattakin, vaikka ei kotona olisi mitään muu kuin yksi kynttilä pystyisi sytytettynä. Kyllä, kyllä. Ja... Tämä oli tämmöinen luukku tällä kertaa, eli luukku 14 ja huomenna sitten luukku 15. Joo. No niin, ja sieltähän paljastui vähän hilpeätä joululaulua sitten, että siinä oli semmoista joulupotpuria kerrakseen. Ja... Ei helvetti. Mä oon spiikannut ne.